Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Alkuvuodesta sisäministeriössä on pohittu, millä sosiaalipolitiikan keinolla mahdollisesti islamilaisen kalifaatin toimintaan osallistuneet uskonnolliset ekstremistit saatais taas integroitumaan sellaiseen verrattain maalliseen yhteiskuntaan kuin Suomi, jossa ihmisoikeuksilla vielä on merkitystä. Aprikoitiinpa samassa aivoriihessä myös sitä, voitaisko nämä paluumuuttajat työntää sote-palvelussa kaikkien muiden avun tarvitsijoiden eille. Sosiaalisessa mediassa kiertäneistä Ilta-Sanomien aihetta käsitelleestä jutusta olisi ollut helppo vettää hernen nokkaa ja moni niin tekikin. Mutta tämä sisäministeriön työryhmän mietintö on itse asiassa 34 sivua pitkä ja käy vaihtoehtoja varsin kattavasti läpi muun muassa oikeusvaltioperiaatteen, kansalaisten oikeusmukaisuuskäsityksen sekä muiden huomioon otettavien nyanssien puitteissa. Ilta-Sanomien juttua lukiessa primitiivitereenkin liskoaivossa kävi ajatus, että noille ISISin kätyrille voisi valaa betonisaappaat jalakaan ja heittää laanaojaan muiden roskien seuraksi. Eikä ahdistusta helpottanut ollenkaan lukia Vantaan perhepalveluiden johtajan Anna Kantel Forsblomin lausuntoa, joka oli helppo tulkita kurkunleikkaajien hyysäämiseksi. Onneksi hän myös kertoi Facebookissa, mitä oli toimittajalle oikeasti sanonut. Muuten olisi tästäkin videoblogista tullut tarpeettoman kiukkunen, kuten niin monesta somessa ja Ilta-Sanomien uutisten alle lähetetystä kommentistakin. Mutta vaikka kuinka kiukuttaisi toimittajien ammattitaidottomuuden tai jonkun muun syyn takia, ei valtion tehtävä ole riistää keneltäkään heidän henkeä, joska ei myöskään palkita myöskään ihmisoikeusrikoksista. Siis vaan keksittävä jotakin muuta. Yksi keino laajentaa viranomaisten mahdollisuuksia ehkäistä tämänkaltaisia sisäpoliittisia uhkia on tietysti kiristää kansalaisuuden ehtoja niin, että vaan mielekkäästi kotoutuneet voi saada karkotukselta suojaavan kansalaisuuden. Koska paikallisen kielen osaaminen ja lakien kunnioittaminen on myönteinen merkki maahanmuuttajan sopeutumisesta uuteen kotimaahansa, tulisi kansalaisuus myöntää ainoastaan ja vain ja ainoastaan Suomen kiitettävästi puhuvalle, omasta toimeentulostaan huolehtivalle ja muuten nuhteettomalle maahanmuuttajalle. Jos edellä mainitut ehdot ei täyty, ei muulla kansalaisuuteen tarvittavalla kriteeristöllä ole juurikaan merkitystä. Kun maahanmuuttaja on demonstroinut käytöksellä olevansa suomalaisten luottamuksen arvoinen, voidaan hänelle myöntää kansalaisuus, joka sitten takaa pysyvästi täysvaltaisen suomalaisen oikeudet ja velvollisuudet. Mulla itellä herää myös kysymys, että onko oleskelulupien tai jopa kansalaisuuden peruminen juridinen optio tällaisessa tapauksessa? Kansalaisuuden peruminen tuskin on mahdollista ainakaan niiden kohdalla, joilla ei ole kuin Suomen kansalaisuus, mutta muiden kohdalla tilanne lienee vain lainsäädännöstä kiinni. Oli miten oli, on tietysti hyvä, että asia on pohtinut meidän nettibesservisserien lisäksi myös ihan ammattilaiset. Sisäministeriön työryhmän tehtävänä oli luoda julkishallinnolle toimintamalli, ja mä lainaan, jolla vähennetään taistelualueelta palaajiin liittyvää väkivallan ja radikalisoitumisen riskiä ja jolla edistetään heidän palaamistaan suomalaiseen yhteiskuntaan. Tämän Oulun ristiriitaisen lausunnon myötä mä lähettäisin työryhmälle sellaisen idean pohittavaksi, että mahtaisikohan vauvoja räjäyttelevän, ihmisiä elävältä polttavan ja kauloja katkovan terroristijärjestön alueelta palaava aavikkosoturi olla jo hieman radikalisoitunut. Mä veikkaisin, että jopa sinne lähtiessä saattaa näillä veijareilla olla vähän radikaaleja ajatuksia, huolimatta siitä, onko hän todistettavasti tehnyt jotain laitonta tai ei. Mun mielestä näitten noin 80 supon seuraaman Suomesta ISIS-alueelle lähteneen kohdalla moinen ennakko-oletus on sisäisen turvallisuuden kannalta varsin perusteltu. Siihen nähden näiden pohdintojen lähtökohta pitäisi olla se, tarvitseeko suomalainen yhteiskunta näitä ISIS-alueelta palaavia ihmisiä mihinkään ja voidaanko heitä koskaan oikeasti integroida osaksi sekularisoituvaa vapaata demokratiaa? Ensimmäiseen kysymykseen vastaus on ei ja toiseenkin vaan varovainen ehkä. Vaikka ulkomaisissa terroristijärjestöissä taistelleiden paluumuuttajien kohtelu on toki pohtimisen arvoinen ongelma, niin mä katson kyllä suomalaisen oikeusvaltion legitimiteetin kärsivän merkittävästi, jos yksikään Lähi-idässä edes kurkunleikkaajien hangaroundina pyörinyt ihminen menisi missään jonossa yhdenkään lainkuuliaisen ihmisen eelle. Mä en usko, että yksikään aikuinen ihminen olisi lähtenyt ISISin hallitsemille alueille ymmärtämättä ja kannattamatta tuo järjestön ylikorostamaa
vapauden sekä ihmisoikeuksien vastaista aatetta. Sillä perusteella on vaikeaa ajatella, että pelkästään riittämätön näyttö sota- tai muihin rikoksiin osallistumisesta olisi riittävä peruste henkilön oikeutuksesta saada erityiskohtelua maassa, jossa lähes kaikki muut ihmiset on jättäneet osallistumatta koko yhteiskuntajärjestelmämme tuhoamiseen tähtävän järjestön toimintaan. Eritoten teidän, jotka pelkäätte äärioikeisto- ja oikeistopopulismin nousua, kannattaa nyt osallistua aiheesta käytävään keskusteluun oikeiden ratkaisujen löytämiseksi. Koska jokainen terroristi-isku tai jopa terroriepäily kallistaa julkisen mielipiteen vaakaa suoraan äärioikeiston suuntaan. Mitä luuletta? Montako terrori-iskua pitää tapahtua? Tai montako ISIS-paluumuuttajaa pitää mennä asuntojonoissa kotimaisten asunnottomien eelle ennen presidentinvaaleja, jotta Laura Huhtasaari valitaan presidentiksi? Toisaalta, jokaisen islamistien terroria ja uusia terrori-iskuja pelkäävän kannattaa myös osallistua tähän samaan keskusteluun asiallisesti ja ratkaisukeskeisesti klikkimedia huonosti kirjoitettujen uutisten taivastelemisen sijaan. Ellei tavoitteena tietysti on nostaa poliittista kannatusta tanssimalla terroristien uhrien haudoilla, kuten Turun iskun jälkeen, ikävä kyllä eräältä mauttomilta opportunisteilta nähtiin. Tämä asia on juridisesti sekä vapausaatteen kannalta erittäin monimutkainen, ja jokaisen tapauksen kohdalla tarvitaan varmasti tarveharkintaa. Oli miten oli, sen kuitenkin on varmaa, ettei tavallisia lainkuuliaisia ihmisiä tuu pakottaa altistua riskeille, joita aikamme pahamaineisimman terroristijärjestö ideologia syleileet ihmiset takaisin tullessaan tänne tuovat. Sattuko tykkäämään tämän videon sisällöstä tai oliko tämä jostain muusta syystä sun mielestä hyvä? Jos vastaus on kyllä, niin paras tapa jeesata meikäläistä näiden poliittisten tavoitteiden kanssa ja politiikan kanssa yleisestikin on jakaa näitä mun videoita sosiaalisessa mediassa ja kertoa kavereillekin, että mikä jätkä mä oikein on miehiä. Jos sulla on jotakin kritiikkiä, parannusehdotuksia tai jotain muuta kommentoitavaa, niin tuu juttele vaikka Facebookissa tai laita kommentti tuohon alle, niin palataan asiaan. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro. Olkaapa hiljaa nyt siellä vähän aikaa. Hei! Hei, ootteko ihan hetken huutanut? Suomi voitti Ranskan koripallossa. Koripallossa? Joo. Jyrkkä ei urheilulle. Ei.